Katsotaan muutama tuore esimerkki puhuvista päistä. Heijen on kehittynyt merkittävästi. Yksittäiselle kloonille saa nyt tehtyä 100 eri pohjaa. Kukin vaatii parin minuutin videon. Ensimmäisen kloonauksen jälkeen lupia ei enää kysellä. Tässä olen nyt hieman eri näkymässä. Samassa huoneessa toki edelleen, että minulla on lähes 60 vuotta vanha tiimalasi, jolla otin aikaa, että opetusvideot tulevat sopivan mittaisiksi. Tätä tekstiä en siis ole itse puhunut, vaan tämän olen kirjoittanut ja mikä tahansa kieli sujuisi. Heijen osaa kloonata myös äänen, mutta Eleven Labs tuottaa oman ääneni paremmin, joten käytän sitä. Lisään tähän perään vielä pari pätkää Hedran, Klingin ja Runwayn kuvasta tehdystä huulisynkasta. Tämä on vielä omista valokuvistani Heijenin generoiman hahmon pohjalta syntynyt puhuva pää. Mutta seuraavaksi siis Hedra. Hedra, se puhuvien päiden sovellus, se muovasi minusta kivisen patsaan ja puristi sitten kivestä puhetta. En tiedä olenko vai enkö ole. Mutta voiko sellainen puhua, jota ei ole? Sanokaa, miten digitaaliset kaksoset suhtautuvat esikuviinsa. Miten niihin tulisi suhtautua? Jos käyttäydyn, kuten olisin olemassa, olenko olemassa? Kuka sitten käyttäytyy, jos käyttäytyjää ei ole? Komea leijona, eikö totta? Kaikenlaisia kissavideoita sitä tehdäänkin, mutta tukka on hyvin kummallakin. From this valley they say you are leaving. We shall miss your bright eyes and sweet